sinun rakaudesta. Kiitos kun pelastit meitä. Kiitos, että pääsemme taivaaseen. Kiitos, että olemme rauhassa. Jumala siunatko teitä. Jumala siunatko teitä. Minä halusin tervehtiä teitä lyhyesti Jumalan sanalla. Kun mä sain tämä hetki, kun olen Jumalan kodissa, mä muistan miten Jumala pelasti minua moskista. Nostelen aina hänelle kunniaa. Kun kuuntelen, kun Jumalan sana puhuu tässä, se on niinku yli korkea supervoimaa. Ja tämähän kyllä profetoi meille. Jumalan siunatko. Jumala on antanut lahjoja teissä kaikissa. Jumalan siunatko teitä. Minulla on semmoinen sana, joka mä haluaisin tervehtiä. Jumala ilmeistä itse, että hän on ainoasta Jumalaa. Ensimmäisen kuningas kirja 18. Umurongo waho wa 37. Haravuga ngo nyumvira Uwiteka nyumvira kugira ngo aba bantu bamenye ko ari wowe Mana kandi ko ari wowe ugarura imitima yabo. Amen. Intego iravuga ngo nimubanze mushaka ubwami bw'Imana. Tuossa sanotaan, että etsitään Jumalan valtakunta. Ntabwo nifuza gutinda hano, ndashaka ko umfatira umuntu mu kiganza mwicaranye. En halua puhua paljon, mä haluan tässä pyytää sun naapurissa olevaa. Ubwire ngo Imana irashaka kuyimenyekanisha huba. Sano hänelle, että Jumala haluaa, että sinä julista hänen nimessä, missä sinä asut. Imana irashaka ko tuyimenyekanisha. Jumala haluaa, että sinä julista hänet. Imana irashaka kuyimenyekanisha mu kazi. Jumala haluaa, että sä julista hänet töissä. Imana irashaka kuyimenyekanisha ukorera. Jumala haluaa, että sinä julista hänet siellä, missä Imana irashaka ko muyimenyekanisha. Jumala haluaa, että me julistetaan hänet. Halleluja. Halleluja. Uyu mugaragu w'Imana Eliya, Tämä Jumalan palvelija Elias, Imana yamuhagurukije ari umusuhuke. hän on ollut maahanmuuttaja, kun Jumala kutsui hänet. Imuhagurutsa nuko namwe yabazanye. Ja hän kutsui ihan sama kuin hän on kutsunut teitä, kugira ngo muvuge Imana. jotta te pystyt sanomaan Jumalaa. Mu bice 17 by'abami ba mbere 17 sinne kappale 17. aravuga ngo Eliya w'umusuhuke w'itishu. Siinä sanotaan, se on Elias, joka on maahanmuuttaja Tishubista. Yahagurutse kubw'ishaka ry'umurimo. Hän nousi sillä, että Jumalan työ on ollut hänessä voimakaa. Igihe Ahabu yari yaraciye Imana mu gihugu. Ahab on poistanut Jumalan, taivaan Jumalan pois. Abantu basenga Bayali. Ihmiset rukoili Baal. Abandi basenga Shera. Toiset rukoili Shelan. Imana ihagurutse Eliya. Jumala otti Elias iramubwira ja sanoi hänelle, ngo genda ubwira Ahabu, mene kertomaan Ahabille, ngo nta mvura nta n'ikime ei tule satamaan kugeza igihe nzabishakira. siihen asti kun minä sanon. Eliya itagurukanje. Elia nousi heti akkia ja lähti. Imvura itwara mu mufuka. Hän otti koko sateen ja koska hän on Jumalan profeetta. Missä te ootte? Hän on ollut maahanmuuttaja. Hän on ollut Jumalan profeetta. Hän koko sateen vettä ja kaikki vesi mikä on siellä ja laitoi oma taskunsa. Jos sinäkin suostuisit käytä sinut. Ihan sama kuin se tuhraajan poika. Pystyt kyllä kantaa se sateen vettä taskussa. Eli Elias otti oma taskunsa yli 3 vuotta. Ei sadetta, ei edes yhtään. Ei edes kosteutta. Abahanuzi b'ibinyoma bica abahanuzi bambaye abahanuzi
Jumalan profeettoja. arabica. Hän tapoi heitä. Ariko impamvu yabicaga? Miksi hän teki niin? Ahabu ngo yakoze ibyaha byinshi. Koska Ahabi teki niin paljon synnit. Nimunyemerera kamukumva. Anna kuunnelkaa tätä. Ku ngoma y'umwami Ahabu. Siinä hänen kuninkuuteen Ahabin kuninkuuteen aikana. Hän teki niin paljon synnit. Arangije abona ntibihagije. Ja hän näki, että se ei ole riittävä. Azana umugore witwa Yezebeli. Hän otti vaimoksi Jezebeli. Aramubwira ati gitumye nkuzanya. Hän sanoi, että ainoa syy, miksi minä näin Ndashaka sinut. kuza guca Imana mu gihugu. Minä haluan, että sinä poista kokonaan Jumalan Aramubwira ngo minun uzane kansasta. abahanuzi b'ibinyoma. Tuo kaikki huono ja valheprofeetta. Kugira ngo bibagize abantu Jotta Imana. ne pystyy unohdetaan Jumalan kokonaan. Ja ihmiset unohti ihan kokonaan Jumalan. Umwana uvutse akajya gushima Bayali. Se lapsi, joka syntyi silloin, hän osoitti kiitoksen Ababyeyi Baalille. babyaye bakajya gutanga ituro kwa Bayali. Naiset, jotka synnytti, ne meni antamaan oma Abize uhrin sinne Baalille. amashuri bagatanga ituro kwa Ihmiset, Bayali. jotka sai koulutettua ja ne meni antamaan oma Eliya uhrin yiyumvamo sinne. ishaka ry'umurimo Ja w'Imana. Elialle se sitten kiehui hänen sisälle. Arababara aragenda. Hän oli täynnä ihan vihaa. Tavuga ati mpagaritse imvura. Hän sanoi, että minä poistan Kugira ngo koko sadetta. bizamenyekane ko hari Jotta Imana yo Jumala mu ijuru. pystyy tietä julistamaan. Hän poisti ihan kokonaan sadetta. Minä poistan kokonaan sadetta. Minä poistan kokonaan sadetta. Jotta se pystyy, ihmiset pystyy tietämään, että taivassa on elävä Jumala. Rode, sinä pystyt siihen. Sadetta, sä pystyt lopettamaan sitä. Annetaan Jumalalle kunnia. Sanotte, että kohta me tulee kuulle syömään. Me maistellaan alkupalaa. Kohta me syödään kunnolla. Halleluja. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Kiitos Jumalalle. Elia seisoi. Ja profeetta Obadia. Hän sanoi, että kiertelee koko maa. Ujye gushaka umugaragu wanjye. Mene etsimään minun palvelija. Ujye gushaka Eliya. Mene etsimään Elias. Kugira ngo tumubaze impamvu yatwaye imvura. Me kysytään hänet, miksi hän vei sadetta. Eliya ababwira ati nimujye ku musozi Karumeli. Elia sanoi, että menkää vuorille Karmel. Aho ngaho niho turi buhurire. Siellä me nähdään. Imana nimutwike igitambo Se kidashira. Jumala, joka tulee polttamaan se Iyo uhri. niyo Mana. Se on aito Iyo Jumala. niyo Mana. Se on aito Jumala. Abahanuzi ba Bayali barasenga. Baelin profeetta Bahamagara Imana kutsui ntiyaza. heitä, niin Jumala eikä tullut. Bahera mu gitondo Ne bageze alkoi nimugoroba. aamusta iltaan asti. Ariko ngo Eliya nawe arahaguruka. Ja Elia nousi ylös. Arapfukama Ja arasenga. hän meni polville ja rukoili Aravuga ati Jumalalle. Uwiteka. Taivas Isä, Mana ya Isaka na Yakobo. Jaakobin ja Uyu Isakin munsi Isä. imenyekane. Tänään se tulee ilmestymään. Ngiri jambo ry'Imana uyu munsi Tämä on Jumalan sana. yuko ari wowe Mana. Että sinä olet aito Jumala. Muhamanuka umuriro mw'ijuru. Siellä taivasta tuli tuuli. Muraza utwika Ja igitambo. se poltti koko uhri. Ngo igitambo kirasha. Se kokonaan lopui. N'umukungugu urasha. Ja myös se maa sekin tuli ihan tulta. Abantu bose bikubita hasi Ja bubamye. kaikki kumartui Jumalaan. Baravuga ngo Uwiteka niwe Ja he Mana. sanoivat, että Jehova on aito Uwiteka niwe Jumala. Mana muri Meidän mwe. Jumala on aito Uwiteka Jumala wabarize teissä. cya gihe niwe Jumala, Mana. joka on suojellut teitä Uwiteka silloin, hän on wabarwaniriye niwe Jumala. Mana. Jumala, joka on sotinut Uwiteka teitä puolestaan, wabazaniye no muri Jumala. Finlandi niwe Jumala, Mana. joka on tuonut teitä Uwiteka tähän maahan, wakoze Jumala. ibirori bitangaza Jumala, niwe joka on Mana. tehnyt ihmeitä. Uwiteka ntabwo yabazaniye kurya no Jumala ei kunywa. ole tuonut teitä Ahubwo syömään ja yabazaniye juomaan, kumumenyekana. vaan siitä, että julistaa Ntabwo yabazaniye kurya Suomessa. no kunywa. Hän ei kutsunut teitä syömään ja juomaan pelkästä, vaan siitä, että te julistaa hänet. Bwira umuntu wicaranye ngo genda umenyekanishe Imana. Sano se henkilö, joka istuu sinun vieressä, mene julistamaan Jumalaa. Mikä muut ei ole, mikä muu tavoite ei ole. Munyemerere soreza aha. Minä lopetan tästä. Nari nshatse kubasubiza mu ijambo Halusin rivuga ngo tervehtiä tumenyekanishe Imana. teitä siitä sana, joka sanoo, että Kandi julistakaa ndagira ngo Jumalaa. mbabwire muri Luka 5:13 Lukaksen kirja 5:12. aravuga ngo ndabishaka ki. Hän sanoi, että minä haluan paranne. Imana irabishaka ko Ja gukira. Jumala kyllä haluaa, että te Wewe paranne. waje urwaye Imana irabishaka Jos olet gukira. sairaana,
tullut tänne, kyllä ifite Jumala haluaa, ubushake että bwo sinä paranet. kugukiza. Kyllä Jumala haluaa, että sinä paranet. Ibyo Imana ishaka ntibibura inzira. Jos Jumala haluaa jotakin, niin kyllä Imana hän aina igiye keksi kugukiza tie. iyo ndwara Kyllä urwaye. hän tulee parantamaan sinun Imana irabishaka bigukira. Imana irabishaka ko mukira. Imana irabishaka ko muyamamaza. Haleluya, Imana irabishaka ko muririmba. Imana irabishaka. Halleluja. Gira umuntu mwishanye ngo agende Sano umenyekanishe sinun Imana kannalta nicyo mene yakuzaniye. julistamaan Jumala, se on ainoa kutsumus. Imana ibahumugisha reka Jumala, siunatko teitä? dusubize gahunda Me Esiteri. annetaan takaisin Esterille ohjelma, mutta rukoillaan. Mana data Taivaan Isä, watuzanye inaha ngo sinä tukumenyekanishe. olet tuonut meitä tänne, että me pystytään Turagushimiye julistamaan sinut. kuzigaragaza. Kiitos, että sinä tulee ilmestymään Ugatwika meidän igitambo puolesta. kigasha. Ja sinä tulee polttamaan Kandi umuriro meidän ukamanuka ugatwika abahanuzi tulee baboya. sieltä taivasta ja Kubera polttamaan ko ari wowe meidän profeetoja. Mana. Koska sinä olet Kuva kera ainoa nta yindi Jumala. mana twabonye. Siitä vanhaa aikaa Nta yindi mana yaturengeye. kukaan muu ei ole pelastanut meitä. Ni wowe Mana ikomeye. Sinä olet voimakan Ni wowe Jumala. Mana ikiza. Sinä olet Jumala, joka pelastaa. Mitima yacu yikingure Avaa meidän sydämet, kugira ngo yitabe ijwi ry'Imana jotta pystyvät vastaa sinun ääntä. kandi uyishoboze gushaka Ja Uwiteka. auta meidän sydämet, että me pysty etsiä Niin sinua sinä, Jeesus aidosti. Kristo. Jeesuksessa nimessä. Amen. Amen. Just se aika, että julistetaan umva muri iki gihugu cyose bamenye ko Imana ari yo Tämä Mana. koko Suomen kansaa tiedetään, meillä on aito Bamenye Jumala. ko Yesu ari muzima. He tietävät, että Jeesus on Yesu elävä. ni muzima. Jeesus elää. Yesu ni muzima. Venetään Yesu ni muzima. Jeesus Ja elää. tukesema turahinduka. Hän on kuollut meidän Ja puolesta. tuhaju muzima. Hän annoi meille Ja elämää. tuhaju Hän mutendezo. on antanut meille Tukueneza vapautta. muriwe. Me ollaan Eseni hyvin kivittu hyvissä mutsetse. käsissä hänessä. Miksi sinä olet hiljaa? Bazi ukwegere ngo niki gituma uceceka. Kysy sinun vieressä oleva henkilö, että miksi sinä olet pysynyt hiljaa. Ni ryari uheruka kuvuga Yesu. Milloin sä oot viimeksi julistanut Jeesuksen? Umuririmbyi yaravuze ngo Laulaja sanoi siitä, ngo numara kumwemera uwo mukiza wawe sen jälkeen kun sä oot hyväksynyt sinun uhamye pelastajan, mu bandi ibyo mene yagukoreye. julistamaan muille, mitä hän on tehnyt Uraheruka sinulle. kumuhamya ryari. Milloin sä oot viimeksi julistanut Uraherutse hänet? kumubwira abo mubana ryari. Milloin sä oot viimeksi Uraherutse sanonut sinun kumubwira kavereille?